mä tarvin uuden puhelimen. Ja ihan niin kuin muukin shoppailu, niin tää ei todellakaan ole helppoa. On niin montaa eri mallia, väriä, ominaisuutta ja kokoa. Valikoimaa on ihan rajattomasti. Täysin sama juttu tiedon hakemisen kanssa. Vaikka hakusanat olisi hyvin mietitty, niin välillä se haettava asia on vaan liian vaikea löydettäväksi. Silloin tarvitaan vähän shoppausapua. Onneksi on netti. Näiden puhelimien valikoimaa saa kivasti rajattua erilaisten verkkokauppojen ja vertailusivujen avulla. Ei se shoppailu välttämättä olekaan niin hankalaa. Libguides. Oppaita, hyödyllisiä tietolähteitä, paljon vinkkejä ja infoa. Kaikki hyvin jäsenneltyinä fiksuihin kokonaisuuksiin. Kun valintakriteerit on tiedossa, ei se tiedon hakeminen välttämättä olekaan niin hankalaa. Apua tiedon hankintaan yhdestä osoitteesta libguides.metropolia.fi.